Morjesta! Tänään mä oon testaamassa täysin uutta rataa mulle. Mä oon täällä Sodankylässä, rata Kommatti. Ja te saatte nähdä, minkälaisen rata-arvion mä annan tälle radalle. Noniin, viimeinen putti sisään ja 21 väylää tullut pelattua. Ja tää oli kyllä monipuolinen ja aika vaikea kuitenkin. Peli nyt ei ihan kulkenut aina silleen tosi hyvin, mutta kuitenkin ihan tyytyväinen +1 kierrokseen. Sai heittää backeria, sai heittää foree, hyvää maastoa ja joo, mitä mä nyt antaisin tälle. Kyllä tää on siinä kyllä tää taitaa olla aika lailla tasan 4/5 tää rata.